Suora kysymys. Äiti, isä, tahdotko sinä nähdä tyttäresi heiluttelevan peppoaan ja tissejään YouTube- tai missään Instagram-videossa? Tahdotko, nautitko siitä katsella tyttäresi pepun heiluttelua tissiensä heivaamista? Onko se teistä mukavaa? Miten suhtaudutte tyttärenne nakuiluun? Oletteko ylpeitä? Tytär, lapset, miten aviomies, miten suhtaudutte äidin, vaimon peppuiluun ja tissin näyttöön somessa? Oletteko ylpeitä äidistänne, vaimostasi? Onko ihanaa, kaikki näkevät, miten iso perse ja isot rinnat hänellä on? Oletteko ylpeitä? Oletteko?